Saa-studio, hyvää iltaa. Saivatko ihmisoikeusjärjestöt äänensä kuuluviin EU:n ja Venäjän huippukokouksessa? Venäjän ihmisoikeuksista on puhuttu tällä viikolla paljon. Monet kansalaisjärjestöt ovat pitäneet tilaisuuksia ja vaatineet, että Venäjän heikko sananvapaus ja ihmisoikeustilanne nostettaisiin esille EU:n ja Venäjän huippukokouksessa. Näistä asioista kyllä tänään puhuttiinkin, mutta näyttää siltä, että EU ja Venäjä ymmärtävät ihmisoikeusasiat kumpikin omalla tavallaan. Pääministerin virka-asunto Kesäranta maanantaina iltapäivällä. Ihmisoikeusjärjestö Amnesty Internationalin Suomen osaston edustajat luovuttavat pääministeri Matti Vanhaselle tuoreen Venäjä-raportin ja vetoavat, että Venäjän heikkenevä ihmisoikeus- ja sananvapaustilanne nostettaisiin kunnolla esille perjantain EU-Venäjä-huippukokouksessa. Kiitos. Keskiviikkona Helsingin postitaloon kerääntyi toimittajia. Amnestyn Venäjä-raportti julkistettiin tuolloin myös tiedotusvälineille. Raportin mukaan viranomaisten mielivalta ja milisin harjoittama kidutus ja pidätettyjen pahoinpitely on Venäjällä hyvin laajalle levinnyt ilmiö, johon Venäjän valtio ei ole puuttunut. On dokumentoitu myös lääketieteellisin todistein 100 kidutustapausta 11 Venäjän 89 hallinnollisesta alueesta. Yksinkertaisesti on kyse poliisin toimintatavoista, jossa siis kiduttamalla haetaan tunnustuksia siitä yksinkertaisesta syystä, että tällä tavalla tunnustuksella saadaan aikaan tuomioita ja sillä perusteella kauniita tilastoja rikosten selvittämisestä. Tiedotustilaisuudessa on vieraana palkittu venäläinen ihmisoikeusaktivisti ja toimittaja Aksana Tšelisheva. Tšelisheva edustaa Nižnij Novgorodissa toimivaa Venäjä-Tšetšenia-ystävyysseuraa, jota ollaan lakkauttamassa uuden kansalaisjärjestölain perusteella. Järjestön johtaja on tuomittu ehdonalaiseen vankeuteen ja Tšelishevaa ja muita aktivisteja on jatkuvasti uhkailtu. Tšelisheva ei usko, että ihmisoikeusloukkaukset oikeasti nousevat esille, kun Venäjän ja EU:n johtajat tapaavat. Мы продолжаем рекомендовать, что необходимо говорить о нарушениях прав человека в России вообще, о ситуации на Северном Кавказе и в Чечне. Но, честно говоря, мы больше ощущаем абсолютное одиночество в этих попытках. Европа, к сожалению, не понимает, что она тоже ответственна за угрожающие размеры этого монстра. Amnestyn mukaan tulevassa huippukokouksessa kipeätkin asiat on kuitenkin nostettava esille. Nyt on kyseessä päämiestason kokous, jossa eräänä kohtana asialistalla on luoda EU:n ja Venäjän välistä uutta kumppanuussopimusta. Energiayhteistyö on luonnollisesti tärkeä, muun talousyhteistyön syventäminen on tärkeä. Meidän näkemyksemme on se, että se olisi vankemmalla pohjalla, jos myöskin nämä ihmisoikeuskysymykset saataisiin Venäjällä kuntoon. Seuraavan kerran Venäjän ihmisoikeuksia pohdittiin jo seuraavana päivänä, eli eilen torstaina. Kirjailijoiden sananvapausjärjestö PEN järjesti Helsingin yliopistolla seminaarin ja tiedotustilaisuuden. Puhumassa öljy-yhtiö Jukosin vankilassa olevan entisen omistajan Mihail Hodorkovskin asianajaja Robert Amsterdam sekä venäläinen toimittaja ja ympäristöaktivisti Grigori Pasko. Pasko istui pitkään vankilassa paljastettuaan, kuinka Venäjän laivasto upotti ydinjätteitä Japaninmeren. Myös Paskolta lähti katkeransävyisiä terveisiä EU-johtajille. Знаете, я всегда жду от таких встреч того, что западные лидеры будут ставить вопросы, которые у них безусловно есть к России, в более прямой и более жесткой форме. Сейчас происходит ротация руководящих составов, руководителей многих стран, и есть надежда на то, что те, кто им приходит на смену, будут более последовательны в своей политике по отношению к России, чем их предшественники.
Потому что получается, что благополучие западных стран, энергетическое благополучие, покупается ценой ущерба демократии в России. Tänään sitten Säätytalolla EU:n ja Venäjän johtajat kokoontuivat. Esillä oli asioita ylilentosopimuksesta, energiakysymyksistä ja puolalaisesta lihasta. Tiedotustilaisuuteen marssi tyytyväisen oloinen joukko. Kävi ilmi, että myös kipeistä asioista puhuttiin. We discussed human rights, democracy and rule of law. Human rights consultations were held in November in a constructive atmosphere, and we hope to develop this mechanism further. We raised our concerns regarding the ongoing investigations of Anna Politkovskaya. Presidentti Putin toi myös ihmisoikeudet esille. Hänellä päällimmäiseksi nousi kuitenkin Baltian maiden venäläisten asema. Kysyttäessä Anna Politkovskajan murhasta Putin muistutti, että Venäjä ei ole ainoa maa, jossa murhia tapahtuu. Мы не должны забывать о преступлениях подобного рода не только в России, но и в европейских странах. Есть громкие политические убийства, которые до сих пор не раскрыты. Это наша общая проблема. А если мы посмотрим, что происходит в некоторых странах Евросоюза с мафией, было бы плохо только постоянно политизировать эти вопросы, искать здесь какие-то стороны нашей жизни, которые являются как бы совершенно исключительной составляющей частью российской жизни. То же самое происходит во многих других странах. Niinhän se on. Asioita voi katsoa monesta näkövinkkelistä.